Pulkat on yllättävän pieniä näin isoille ihmisille. No niin, ootko valmis? Pois. Lähtikin vinoon. Nyt Ili sanoo, Lisa! Onko näin se mami? Hä? Kauhean naru, miten tämmöstä vedetään? Onko näin se tyyppi met wat je kerkon? Joo, uskotakohan tällä vehkellä pistää menemään? En tiedä. Ai yksinään? No et ainakaan kahdesta. Mutta muistatko sä, miten se pyörii? Niin, No, mene kokeile. tällaisen kanssa. Mennään, otetaan edes tuo pulkka vielä. Anna mennä Otetaan tuo vaan. punainen. Tää on nyt se aikamoinen vekoitus, tää vihreä. Tää menee vähän liian Yli hullu. 30 kiloa. Se voi olla, että se latilla toimii. Ai nyt tuli Ili! Mami! Oi Ili! Sen kanssa ollaan pois. Se ei oikein ole ainakaan. No niin, antaa mennä. Yksikö sä haluat laskea? Tuolla pulkalla. No pidät sitten tosi tiukasti kiinni. Pitää ehkä jonkun olla tuolla puun eteen. Mä oon tässä. No niin Elvis, nyt lähtee. Meneekö nopeasti? Tosi hienosti. Nykyään lapsi tehdään kaikki valmiiksi. Nostetaan pulkan kanssa ylös. Tää on tätä laskettelukeskussukupolvea. Joo. Ylös ja Pulkka vie alas. Lasketteko te pulkalla vielä? No sit näin päälle. täällä on pulkka odottamassa. Elä lapioon. Lapio ei voi ottaa pulkalla. Lasket sä ite? Otetaan se naru tosta, että se jää tonne Elvisiin. Tapu. Elvis siihen. Ja sitten Pulkka, otetaan lapio ei voi. lapio pois kyydistä. Niin siihen. Mä sinne väärinpäin, mutta Väärinpäin. Elvis ei näe tuota takaa mitään. Elvisten jalkaa. Onko nyt hyvä? Ja Ili tiukasti kiinni. Ili, pidä kiinni. Pitää kiinni. Noin. Just noin. Elvis Elvis tiukasti kanssa pidä kiinni. kiinni. Ja hui! Aika hyvin se menee. Oma poika kävelee. Tosta pitää kiskoa. Lisa, en mä jaksa oman pojan siellä. Kello jo 12. Oho. Laskeko yliriseksi? Lapio pitää jää. Lapio. Tulee Elviskin. Lapio Laitetaan pois. toisin päin, että Elvis tulee nyt keulalle ja Lapio pois. otetaan lapio pois. Ei tätä sitä mukaan tähän. Joo, mä nostan Elviksen siihen. Hoppista. Sitten jalat virrataan vähän sivulle. pitäkää kiinni molemmat. Ja tiukasti kiinni siitä laidasta. Pitäkää kiinni. Noin. Ilri. Kidip. Ootteko valmiita? Kaikki valmiina. Otetaanko mä sinne? Ei